Mennäänkö sä tää apina voisi olla? Onks tää apina kyllä? Miten paljon pitää mennä eteenpäin? Niin Pitää mennä... Ei liikaa. Ei liikaa. Mene ihan vitusti liikaa, voi vittu. Ei! Toi valkoinen jätti muuten sais. Nyt! Ei vittu nyt päästäkin. Älä tiputa sitä! Tulee. Yes! Nyt oli hienosti. Noniin, lisää vittu. Ei! Vittu. Kato. Kato. Tulee. Oi! Kato. Se on väärä terassi. Kohdistaa apina. Mikä apina? Tää vittu. Ohjatkaa nyt vittu siitä. Miten paljon eteen? No niin, Oikein liikaa täällä. Elikkä vähän takaisin päin. Siinä on aika hyvä. Ei! Kato! Ei! Se ottaa naru vittu. Kärsä. Nyt on hyvä. Siellä on huimi! Siellä on tommonen huimi vittu! Me ollaan kovin. Ai että. Tää on aika paras. Meillä on vittu 2 jäljellä.